Tällä hevosella on elastinen ja helposti säädeltävä laukka, mikä usein tekee ratsastajan elämästä radalla helpompaa ja näppärän olon hevonen. Ja numerolla 25 lähtövuoroon Venla Keränen, Kiara Hussein ratsastajista. Kiara, isä oli Staffan Berger ja emän isä Karismus. Valmistautuvat Mahantila, Sederberg, Pätsi. Toisesta vaiheesta 0 virhepistettä ajassa 32.82, tässä vaiheessa sieltä 6. Ja Sannan arvio. Tämäkin hevonen vaikuttaa. Tämäkin hevonen on varovainen ja laadukkaan oloinen hevonen, joka on selkeästi kilpahevostyyppi ja radalla toimii hyvin. Hevonen saisi vielä laukan kanssa löytää enemmän balanssia takajalkojen päälle, että nyt hakee vähän tilaa oikealle ja vasemmalle. Mutta varmasti lisää rutiinia, niin tämäkin hevonen kehittyy paljon. Ja numerolla 20.